kehotus antaa silleen, että sun pitää perse sitten renkaan vaan. Joo, vaikka toinen takareen. Hyvä. Ja, lipas kiinni. Kappalopaita oli ihan hyvä olla. Se kevyt niinku blokkaus kehoissa. Sitten, sieltä oot valmis. Ei, joo. Come up! Joo, matalana. Hyvä vauhti. Matalana. Elää renkat mukaan, hei. Jatko. Pallot pyörimään. Lipas irti. Laukas kohti. Hyvä, jatkuu. Lipas mukaan. Jatkuu. Hyvä vauhti, pysy matalana vaan, niin enää renkaat sisään. Hyvä renkaille päälle jonnekin. Jes. Nyt tää rätti kunnolla. Ja lujaa keskelle. Jes, hyvä! Ja sitten vauhdilla loppuu. Menee. Ja osumat molempiin palloihin. Hit! Hyvä! Lipas irti. Noin. Jakantoasentoon. Aika! 9-4 tasan. 9-4 tasan. Ja bonus. Pullobonari. Sehän meni vittu hyvin.